Sinä olet luvannut ja luvannut, että tulet minut pian kohtaamaan. Minä olen mietteitäni kuvannut, että minne tiemme oikein johtaakaan. Siitä vuotta kolmatta jo mennyt on, kun ne ensitreffit piti onnistuu. Siksi tänään onnellinen en nyt oo, koska mikään meillä ei vain luonnistu. Sitä tiedä en mä miten muuttunut, alkuajoista on meidän juttu tää. Onko edistynyt vaiko juuttunut, edes itse eikä kukaan tuttu nää. Ehkä suuret voimat meitä rakentaa, kohti toisiamme tietä valmistaa. Mutta odottaminen usein masentaa, vaikka kaikki tapahtuukin vaivihkaa. Me milloin oppisimme huomaamaan tämän kaiken tapahtuvan tahtiaan. Kaikki tapahtuuhan aina ajallaan, ja jos ei, niin olkoon sitten hajallaan. Eikö opitamme koskaan luottamaan, että luoja meitä kotiin ohjastaa. Kaikki tapahtuuhan hänen tahtiaan, voika kukaan vastustella mahtiaan. Vaikka kuinka tahtoisin sua hoputtaa, ja sinä tahtiani hiljentää. Kaiken takana on aina lopulta luojan suuri suunnitelma viimeintään. Onhan meidän jutullamme tarkoitus, että kasvaisimme tämän huomaamaan. Suhde ei ole pelkkä murheen karkoitus, ylös täytyy oppii katse luotaamaan. Me milloin oppisimme huomaamaan tämän kaiken tapahtuvan tahtiaan. Kaikki tapahtuuhan aina ajallaan, ja jos ei, niin olkoon sitten hajallaan. Eikö opitamme koskaan luottamaan, että luoja meitä kotiin ohjastaa. Kaikki tapahtuuhan hänen tahtiaan, voiko kukaan vastustella mahtiaan. Me milloin oppisimme huomaamaan tämän kaiken tapahtuvan tahtiaan. Kaikki tapahtuuhan aina ajallaan, jos ei, niin olkoon sitten hajallaan. Eikö opitamme koskaan luottamaan, että luoja meitä kotiin ohjastaa. Kaikki tapahtuuhan hänen tahtiaan, voiko kukaan vastustella mahtiaan.